Venäjän talous on hyvin vakavissa vaikeuksissa, ja kun se on ollut niin vahvasti öljy- ja kaasuun pohjautuva, öljyn hinta on alhaalla ja sitten ei ole löytynyt uusia hyvinvoinnin viennin tekijöitä, niin minusta sillä tulee tavallaan tässä nykykehityksessä seinä vastaan. Monenko vuoden sisään? Sanoisin, että kyllä kaikissa tapauksissa enemmän kuin 10 vuotta Venäjä joutuu miettimään asiansa uudelleen ja joutuu rakentamaan markkinatalouden periaatteella yhteiskuntansa uudelleen. Palataan tavallaan sinne 90-luvulle, joskaan ei siihen hajanaiseen Venäjään, mutta siihen Venäjään, joka hakee markkinatalouden. Köyhtymisen jatkuessa kansa vaatii linjamuutosta, uskoo Heinäluoma. Samaan aikaan itänaapurissa kalistelu jatkuu. Heinäluomalla ei ole tietoa, millä silmällä venäläiset ovat seuranneet amerikkalaisjoukkojen ilmestymistä Suomeen. Mä kysynyt, mihin tällä tähdätään, ja tältä kannalta katsoen presidentti Niinistö vierailu Moskovaan tulee hyvään aikaan, mutta voidaan puhua myös kahdenkeskisistä suhteista, jos on jotain kysyttävää, niin sitten varmaan niihin kysymyksiin vastata. Heinäluoma toistaa myös kantansa, että tulevat hävittäjät voisi ostaa Ruotsista. Sanovat, että tämä Gripen vaihtoehto pitää aitona vaihtoehtona. Etukäteen ei pidä sanoa, mitä valitaan, jotta ei ole ilmassa, mutta tähän ruotsalaisen hankintaan liittyy kiistattomia etuja. Venäjällä viime yönä tapahtuneen lentoturvan syyksi epäillään lentäjän virhettä tai teknistä vikaa. Koneen molemmat mustat laatikot on löydetty. 62 ihmistä kuoli, kun Dubaista lähtenyt matkustajakone syöksyi maahan erittäin huonossa säässä lähellä Donin Rostovin lentokenttää. Näky Rostovin kentällä oli kaamea. Hätätilaministeriön väki raivasi onnettomuusaluetta. Omaiset odottivat tietoja kentällä ja samaan aikaan lähteviä lentoja yritettiin järjestää muille kentille. Fly Dubai-yhtiön Boeing oli matkalla Dubaista Donin Rostoviin Etelä-Venäjälle. Sää oli vaikea ja kone kierteli Rostovin kenttää ilmassa toista tuntia ennen kuin kapteeni päätti yrittää laskeutumista. Se epäonnistui katastrofaalisesti. Kone syöksyi maahan ja syttyi tuleen. Kapteenin toimintaa pidetään outona. Lähistöllä olisi ollut useita kenttiä, joihin olisi voitu tarvittaessa siirtyä. Почему он 2 часа летал и не ушел? Рядом Краснодар, Анапа, в конце концов Сочи. В конце концов 2 часа до Москвы хотелось долететь. Почему он кружился, выработал топливо, а потом все-таки вложил, как бы Шаркисы заставили его в этих тяжелых условиях заходить на посадку. Tätä murhenäytelmää pidetään nimenomaan onnettomuutena, mutta venäläisillä on vielä tuoreessa muistissaan edellinen lentoturma. Viime lokakuussa Egyptistä Pietariin matkalla ollut kone putosi Siinain niemimaalle. Silloin syyksi paljastui ISIS-järjestön asettama pommi. Pariisin terrori-iskun pääepäiltyä Salah Abdeslamia syytetään terroristisessa tarkoituksessa tehdystä murhasta ja osallisuudesta terroristiryhmän toimintaan. Abdeslam haavoittui Brysselissä eilen tapahtuneen pidätyksen yhteydessä, mutta on jo päässyt sairaalasta. Häntä todennäköisesti kuulustellaan ennen kuin Belgia päättää hänen luovuttamisestaan. Turkissa 5 ihmistä on kuollut ja yli 30 loukkaantunut itsemurhaiskussa Istanbulin keskustassa. Isku tehtiin kaupungin tunnetuimmalla ostoskadulla Istiklalilla ja surmansa saaneet sivulliset olivat turisteja Israelista ja Iranista. Turkkilaislähteet epäilevät iskusta ISIS-äärijärjestöä. Veriteko oli 5. tänä vuonna. Türkiye hain, kahpe, sinsi bir saldırıyla, terör saldırısıyla karşı karşıya kaldı. Bu saldırının bir kere daha ifade etmek isteriz ki Kreikan armeija on aloittanut tuhansien turvapaikanhakijoiden siirrot Egeanmeren saarilta Mannermaalle, kertoo Frankfurter Allgemeine-lehti. Siirroilla valmistellaan huomenna alkavia ihmisten palautuksia Turkkiin. Lisäksi Kreikan saarelle puolen yön jälkeen saapuvat palautetaan automaattisesti Turkkiin, ellei heidän turvallisuutensa ole vaarassa. Täällä meillä poliisi on löytänyt maksukorttien kopiointiin tarkoitettuja